Joo, eli huomenta vaan. Eli just heräsin hetki sitten ja jos joku ihmettelee, mitä mä tässä kotosalla oon. Eli meillä on nyt saatiin keskiviikko vapaaksi. Joo, me saatiin keskiviikko vapaaksi. Ja sitten toi kun tulee keskiviikko saatiin tossa. Niin, tää keskiviikko saatiin vapaaksi tässä ja just hetki sitten heräsi ja tossa aamukaffetta täällä partsilla ja on niin kyllä niin hieno ilma ja sitten kun joku varmasti taas kirjoittaa kuitenkin sieltä, miksi kun on näin hyvä ilma ja kun on vapaa päivä, niin miksi mä en lähtis ulkoilemaan. Eli kun aurinko paistaa tollaan niin komiasti, että miksi en lähtisi ulkoilemaan. Mä mietin sitä itekin, mutta sitten mä voin sanoa tähän sellaisen syyn, että voidaan me liikkua kotonakin näin. Eli tarkoitan sitä, että voi sitä kotonakin liikkua, kun täällä pitäisi. Katsokaa nyt, siinä on, kun tuosta sormella pyyhkäisee, niin saatanasti pölyä. Täällä pitää pöly pyyhkiä. Täällä on pölyä, niin kun sen verran täällä on pölyä, että pölykarvat tulee vastaan, jos täältä jostakin kattoo, vaikka tuolta. Tosta. Eli tosta mä voin näyttää. Pölykarvaa on sen verran, että noi tulee kohta vastaan, jos en mä noita ota pois. Pölyjä on. Sen verran on pölyä. Sitten täällä on näitä lehtiä, pitää viedä näitä mainoksia. Niitä on hirveä kasa täällä. Sitten tässä on jo tämmönen kanssa mainoksia. Pitäis viedä mainokset ja kaikki pahavit ja kaikki täältä helkattiin tänään. Tällaista pientä, nyt kun on aikaa, niin kotisiivousta pitää nyt tehdä, että henkikin kulkee paremmin kuin sitä pölyallergiaa, niin ettei ole ihan tukossa sen takia, kun ettei ole sen takia tukossa, kun pölisee siihen malliin. Joo. Tässä hetken juodaan kaffetta, nautitaan lämpimästä ilmasta ja sitten laitetaan kohta imuri laulamaan. Tässä jossain vaiheessa ja siivoillaan ja saadaan näitä kaikkia pois ja saataisiin tääkin tästä tyhjäksi. Saataisiin tääkin kasa tästä nyt johonkin ja noita tavaroita johonkin katsottua nyt. Että on niin turvoksissa paikat, että kun on niin pieni tila, että tänne ei mahdu tuo lattia, tuollakin on. Kun ei ole tulostinta nyt tuolla alla, niin sekin on ihan turvoksissa sitten kamaa toikin paikka tuolta. Pitäis kaikki saada nyt johonkin huitsin hetulaan kaikki tavarat ja siivoiltua sitten tätä tänään ennen kuin sitten ja sitten ottaa sit seuraavaksi illaksi ottaa illan peliä. Kun alkaa taas lätkäpeli illalla, niin sitä ottaa sitä mielenkiinnolla, että miten Suomi sen usanpäri voittaa. Vai jyrääkö se alleen saamari, kun sit jos Suomi alkaa pelailemaan samaa peliä, mitä se on tähän asti pelannut, niin kyllä USA jyrää alleen saamari. Se oikein tulee jyrällä päälle ja siinä ei voi muuta kuin vikistä, kun mikki hiiri sen jälkeen. Joo, mä menin nauttiin kahvia, kaffetta partsille ja polkastaan tästä tää niin kun tää keskiviikko sitten käyntiin tästä, eli mä nautin tässä kahvia partsilla ja nautin lämpötilasta ja sitten katsotaan tosta hetken päästä, kun hetken hengähdän tässä ja katsotaan tossa koneellakin on hetken ja tollaista ja näin, niin ainakin mukavasti tää nyt menee, kun me saatiin, meni tää vähän tämmöiseksi rikkonaiseksi viikoksi tää viikko. Meillä oli vaan maanantai ja tiistai, ja sitten kun saatiin siitä, että on toi, ainakin nyt keskiviikkoa, ja sit me saatiin toi, kun torstai on helatorstai, niin sit me saatiin se perjantaikin vapaaksi, että kun huomenna on helatorstai, se on vapaa, kun se kuuluukin vapaaksi, mutta sit se perjantai. Niin saatiin sekin vapaaksi, niin ei tarvitse sitten vasta kuin maanantaina seuraavan kerran. Jatketaan hommia. Eli tässä tuli nyt keskiviikko. Sitten on se torstai, kun se kuuluu olla vapaa. Sitten on se perjantai, lauantai, sunnuntai. Se on melkein viikon
semmonen hengähdystauko. Joo. Tässä hengähdetään ja siivoillaan ja katsotaan, miltä sitten tapahtuu. Tänään päästään vähän siivoileen tuossa kohta. Joo, lähdetään taas imuri kohta laulamaan oikein urakalla sitten. Joo. Tämmönen siivouspäivä onneksi tuli näin hyvä ilma siivotakki, että... Joo. Eli mä rupeen kohta siivoilemaan ja tällaista, niin... Hyvää huomenta vaan kaikille ja tässä tää aamuvideo sitten tulee, niin... Joo, tässä se aamuvideo sitten putkahtaa, eli... Näin. Onneksi ei nukkunut kovin pitkään, että kerkiää sitten ja siivoile, jos se nyt sadetta pukkaa. Käydään kattoo vielä se, että... Mitä se sanoo siellä ilmatieteen laitoksen sivuilla, että alkaako siellä, sataako siellä pirusti vai mitä siellä niinku. Minkälaista säätä siellä on meille Tartsolla? Tälle päivälle pitäisi olla hyvä sää, mutta sitten... Joo, tää päivä on tämmönen hyvä, aika sää kohtalainen, mutta sitten huomenna kolmen jälkeen tulis, ei tuu ihan kolmelta vettä, mutta 9 jälkeen tulis vettä aamusta. Satais tonne, niinku satais tonne koko päivän sitten toi sade. Perjantaina on vähän sama juttu, maanantaina on pikkusen sama juttu, sunnuntaina ja lauantaina ei tulis vettä, mutta tän näkymin ei tulisi vettä kuin se huomisen päivä näillä näkymin ja vähän lauantaina vähän perjantainakin ripsottelis vettä, mutta lauantaina ei tuu ja sunnuntaina sitten ei tuu sitten, eli joo. Ruvetaan jatkaa, mä jatkan tästä kahvin juonnilla, eli kahviaan aamioon täältä ja mä jatkan tästä, niin kohta se urakka alkaa. Imuri laulamaan ja pahvit ja mainokset roskiksiin. Eli kohta lähdetään urakalla siivoileen. Joo. Näin se menee. Tällainen on keskiviikkopäivä, siivouspäivä. Eli tästä se alkaa sitten. Hyvää huomenta vaan aamuvirkuille ja niille, jotka nukkuvat. Ja niille, jotka sitten myöhemmin katsovat, niin sitten, että huomenta vaan. Eli tämmönen oli aamuvirjo tällä kertaa. Eli näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.